No niin. Nyt ollaan saavuttu kuvan kauniiseen Savonlinnaan ja Caperoon. Katsotaanhan pizza ja keskustellaan sit hiukan lisää. Pizzalaatikkona ehkä tällä hetkellä Suomen yleisin take away pizza. Ok. Minulle tuli eilen mieleen Kerimäellä syödessäni se pizzapoikien Quattro Stagione. Ja mie nyt otin tästäkin Quattro Stagionen. Ja mie nyt en oo mikään Quattro Stagion ammattilainen, mutta mietin kuuluuko tähän niinku ananasta ihan helvetisti täytteenä, en tiedä. Kaikki muut on lohkoissa käytännössä, mutta ananasta on joka röörissä. Reunat näyttää varsin hyvältä. Kammotuskinkkua. Ai saatana, että on paha. Todella hyvänäköiset reunat. Joo, ei varmaan. Joo, elikkäs kyseessä varmaan niinku, no ainakin Savonlinnan legendaarisin ja veikkaisin, että on varmaan suosituinkin paikka. Me oli sisällä piittä yli 12. Siinä saattoi olla, sillä varmaan 6 ihmistä sisällä. Puhelintilaus tuli 7 pizzaa. Sitten siihen pamahti varmaan 10 ihmistä minun jälkeen, niin siinä oli varttituntiin niin varmasti niinku heittämällä yli 30 tilausta tulossa. 1 kokki. Mitä helvettiä? En oo koskaan tajunnut suomalaista ravintolakulttuuria, varsikas siinä. Okei, me ymmärrän, että sunnuntaisin pitää maksaa tuplapalkkaa. Mut voi nyt herran jestas, että sunnuntaisihan menee niitä pikaruokaa, varsinkin pizzaa ja kebua, niin kannattaa säästää aina vittu sieltä päästä, mistä voi luoja on niin persepaikka säästää, on sunnuntaisin. No, jokainen tehköön mitä tehköön. Hiljaa. Jyrki! Tuo katso. On hyvä. Herra sukula on tyytyväinen. Jos me eilen puhuin klassisesta pizzan mausta, mallia pizzapojat, niin nyt ollaan myös aika liki sitä. Pizzasoosissa on jopa... Mitä se ihmettä? Pitkästä aikaa pizzasoossi, mikä maistuu. Nyt on aika hyvä. Täällä on varmaan 1 miljoona lokkia. Mikä noita vaivaa? Ihme tyyppejä. Joo, pyysin sliceeksi, sen takia tää varmaan oli sliceen. Hyvän makuinen pizza. Nämä purkkisimmukat on jollain sairaalla tavalla aika maukkaita. Ihan siis on positiivinen yllätys. Raju hinta. Pizzat taisi olla jostain yli 14 eurosta 17 euroa. Aika... No, kai se on nykyään. Joka kerta pakko sanoa. Helvetin kallista. Mut niinku pizzanahan tää on aika liki just sellainen, mistä ite tykkään. Hyvät reunat, rapea pohja, maltillinen määrä täytteitä. Tää on nyt 3. paikka putkeen, missä ei ui rasvassa tää laatikko. Musta tuntuu,
kun se oli eilen, tässä oli tuttu suola, niin se on varmaan tää mikä kinkku tää nyt on, mutta tää on vähän yhtä jyty tää suola tässä kuin siinä eilisessä pizzassa ja siinä oli kinkkuu kanssa, niin se on varmaan tää kinkku suikale, mikä tekee sen suolaisuusasteen malliin mursun varpaat. Mut joo. Tarkemmin jos kattelee, niin ehkä kuitenkin tätä juustoa voisi olla ihan vähän vähemmin. Ihan inasen, mutta aina voi keksiä jotain. On hyvä. Mut siis, onks tää niinku vaikka 15 € hyvä, niin sit ollaan ehkä siinä ei ehkä olla kyllä. Elintarvikkeiden hinta on jostain syystä lähtenyt siis, tai jostain syystä, mutta siis ihan sairaaseen nousuun ja kohta niinku ihan oikeastaan alkaa ole tätä mallia kun mennään, niin varmaan 3 vuoden päästä joku ihan tavallinen paskakänkky niin maksaa 20. Silloin meikä siirtyy kyllä pakastepizzan mieheksi. Ehkä siinä käy silleen, että pizzat rupeaa maksaa yli 20. Sitten pakastepizzat rupeaa maksaa saman verran, mitä ennen vanhaa maksoi kebulapizzat. No niinhän ne itse asiassa maksaakin jo enemminkin, pizzabokkerit sun muut. Ehkä tää koko hulluus joskus sitten maapallo räjähtää tähän hulluuteen ja sitten syntyy uusi maapallo, missä on taas halpaa pizzaa. Tiedä häntä. Ehkä tekis mieli kokeilla sellaista purkkiherkkusieni, katkarappu ja sitten noita purkkisimpukoita. Se voisi olla hyvä. Ehkä joku pikku soossi siihen päälle. Joku etikkainen. Joo, se ota purkkiherkkusieni, mikä tuo sen pizzapojat mieleen. Siinä oli kyllä paikkojen paikka. Paras pizzeria, missä on käynyt ikinä. Aivan mahtava. Aivan sairaan hyvä. Ihan siis istku tulee silmään, kun muistelee. Ananas on sinällä aika perseestä kyllä. Mut se nyt kuuluu tähän, niin se kuuluu. Se ei kai oikein sovi muuhun kuin kananakseen. Pitää olla aika kova suola, että tästä niinku saa jotain irti sit siihen niinku ite makuun. Muutenhan tää tällaista vetistä velliä. No, loppuarvion aika. Sovitaan, että tää maksaa 14,5 €. Pizzat. 15,30, voi saatana! No hittolainen. Okei, no onneksi katsoin ennen kuin rupeen kehumaan. Joo, no lähdetään perussetti. Reunat todella priimaa. Pohja heittämällä parempaa keskitasoa. Ehkä vähän saisi olla rapsakampi. Täytteiden määrä, jos saisi ihan melkein tekisi mieli sanoa, että optimaalinen, mutta saisi ehkä vähän vähemmin olla kaikkea, varsinkin juustoa. Koska tässä maistuu ekaa kertaa varmaan 3-4 paikassa, missä me on maistanut tomaattikastikkeja. Tää on yksi niistä. Ja tää on todella hyvä tomaattisoosi. Niin jää ehkä tän juuston ja täytemäärän alla hiukan tämä huippumaukas tomaattisoosi. Terve! Hinta aika sairasta paskaa. 15,30. Mut yleisesti ottaen ilmeisesti suomalaisomisteinen paikka. Perus hyvä lätynki. Ihan on hyvä. Mä nyt äkkiseltään sanoisin, että ehkä pikkasen oreganoa vielä päälle, jos pitää vähän marmattaa, mut oisin antanut kassiin, jos taisi maksanut mitä mä luulin, mut kyllä 15,30 hintaan, niin mut pakko sanoa, että sanotaan tämmönen hyvän päivän 7,5. Hinta on liikaa. 15 € kuitenkin peruspizzasta, niin kun tämähän on siis ihan peruslätty, kuten kaikki näkee, ei tää on mitenkään niinku maailmaa mullistava asia, mut 15,30 hintaa 7,5. Ihan suosittelen käymään. Ei mikään tajunnan räjäyttäjä, mutta ei mikään ripulipaskankaan makuinen yrjöitys. Ei muuta. Kiitos ja hei. Normaalia huonompi hintalaatussuhde normaalia paremmasta pizzasta. Ei muuta. Pizzalaatikot autoon ja punkahdulle uimaan ja sitten kotiin. Kiitos kaikille ja Herran siunausta. Vaikkei Herraa uskotakaan.